voiton ja yhden tappelisen ammattilaisottelun rekordin omistava Järkäle. Kun koko henkilöauton verran löytyy voimakin kuin pienestä kylästä. Tämä mies painoi ennen punnituksen 109,9 kiloa. Representing MMA Vantaa, hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the red corner, Marco Battery Battery! Jos koskaan Turku, nyt kannattaa pitää ääntä. Ja ensimmäinen erä lähtee käyntiin. Bye.
Erään viimeinen minuutti lähtee käyntiin. Yeah, I got it.